Moi taas, toivottavasti teille kuuluu hyvää. Mullekin kuuluu ihan hyvää, mikäs tässä välivuotta vietellessä ja kotona seiniä tuijotellessa. Mutta ei tuijotella kauaa seiniä, koska nyt tässä syksyn aikana tapahtuu kaikkea jännää. Esimerkiksi tämän viikon lauantaina 13.9. kun mä tuun uuteen kaupunkiin. Mä en edes tiedä, sanotaanko se uuteen kaupunkiin vai uusi kaupunkiin. Mut kuitenkin, new start. Uusi kaupunki. Mä kuulin vähän juttua, että siellä uudessa kaupungissa on tosi paljon innostuttu rullailusta. Ja sit mä kuulin myös semmoista juttua, että mä olisin toiminut sen innostuksen lähteenä. Ja nyt siellä liikenteessä on erittäin paljon näitä pikkukruisereita. Ja se on mun mielestä silleen tosi siistiä, koska on se ihan mahtava laji. Ja tosi mahtavaa kuulla, jos mä oon inspiroinut ihmisiä. Ja sen takia mä haluan tulla moikkaamaan teitä. Ja nyt lauantaina 13.9. kello 10.14 mut löytää Uudenkaupungin Sporttiasta. Ja tulkaa ihmeessä sinne moikkaamaan ja hengailemaan ja juttelemaan. Olisi tosi siistiä nähdä teitä. Jos olette uudesta kaupungista, niin poiketkaa ihmeessä paikalle. Mut jos olette myös jostain siitä lähiseuduilta, mitä siinä nyt on, Turku, Rauma, jotain, niin tulkaa morjestamaan. Mä oon tosi innoissani tästä, koska en mä käyn ikinä uudessa kaupungissa ja siisti päästä vähän maakuntamatkailemaan. Tulkaa paikalle, ottakaa laudat messiin, mä ainakin otan ja katsotaan mitä tapahtuu. Musta tuntuu, että mä oon koko videon taivuttanut tota sanaa väärin. Onko se uusi kaupungissa vai uudessa kaupungissa? Uusi kaupunkiin vai uuteen kaupunkiin? Jos olette paikallisia, niin kertokaa, niin mä en nolaa itseäni enempää. Sitten ensi viikon torstaina, eli 18.9. mut voi bongata Salossa, kun siellä on Visual Inspiration 2014 päivä. Ja mä oon siellä mukana vloggaajien talkshowssa. Ja siinä on mun lisäksi muun muassa mukana Mari Veronika, Iina-Katariina, Mona Ilona, Ilona Julia. Ainakin ne. Mut siistiä päästä Saloonkin, en oo ikinä käynyt sielläkään. Että jos ootte taas lähimaastoilla, niin polkikaa vaikka pyörällä sinne morjestamaan, jos kiinnostaa. Sitten tästä Salo-keissistä seuraavana päivänä on Tube Family Night Helsingin Gloriassa. Multa on tosi paljon kysytty, että onko mä tulossa sinne, mutta mä en osaa vielä sanoa, että tuunko. Se on parista jutusta kiinni, että pääsinkö mä sinne. Mutta olisi kyllä tosi kiva tulla, koska viime keväänä se oli tosi mahtava tapahtuma. Et kannattaa ehdottomasti mennä paikalle, jos pääsette, koska se oli ihan huikea viime vuonna. Ei kun viime keväänä. Mutta sitähän on syksyllä kaikkea Tampereen miittiä sun muuta, mutta puhutaan niistä vähän myöhemmin. Mutta nyt ainakin nämä kaksi. Eli nyt lauantaina 13.9. Uusikaupunki Sporttia. Ja sitten 18.9. Salo Visual Inspiration 2014 päivä. Mutta nähdään uudessa kaupungissa. Minä Edi rullutellaan paikalle lauantaina. Mutta jos ei nähdä lauantaina uudessa kaupungissa, niin nähdään ensi videossa. Moi moi!